Hyvää iltaa ja tervetuloa katsomaan SMB3 Clash of Nations USA vastaan Suomi-turnausta. Minä olen Disaster Katti ja olen tänään suomeksi selostamassa tätä turnauspeliä. Kyseinen matsi on turnauksen ensimmäinen, joten pohjustan nyt teille, miten turnaus toimii pähkinänkuoressa. Tämä kilpailu on jäsennelty samanlaisesti kuin oikean elämän olympialaiset, mutta SMB3 Speedrun kategorioina. Tiimit kilpailevat 1v1 tai 2v2 matseissa, joissa nopeimmat ajat ansaitsevat kulta, hopea tai pronssimitalin. Riippuen raseen määrästä, mitalleista saa 3-9 pistettä. Kun kaikki lajit on pelattu, voittajan tiimi on se kummallaan enemmän kultamitaleja, mitaleja ylipäätään ja pisteiden perusteella. Ensimmäinen matsi on kategoriaa Warpless, joka on jaettu raskaan sarjan, keskisarjan ja kevyen sarjan divisiooniin. Kyseinen matsi on kevyen sarjan divisioona peli, joka pelataan kuten rullulta näkyy 2v2 kilpailuna ja yhdestä rasesta poikki. Maalin ensimmäinen saa kultaa ja 9 pistettä, toinen hopeaa ja 6 pistettä, kolmas saa pronssia ja 3 pistettä. USAsta on kilpailemassa Cookie Wise, jonka paras aika Warplessissa on 54 minuuttia ja 25 sekuntia, sekä M2V DA Shadow, jonka paras aika on 56 minuuttia ja 43 sekuntia. Suomen puolelta meiltä löytyy Matepe, jonka paras aika on 54 minuuttia ja 17 sekuntia, sekä tämän rasen ajallisesti paras pelaaja Finnish 2005 ajalla 53 minuuttia ja 46 sekuntia. Nyt kun kaikki tärkeä statistiikka on saatu pois alta, niin voimme yhdessä kannustaa suomalaiset voittoon ja voi vihdoinkin puhua pelistä myös omin sanoin, enkä käsikirjoituksesta. Näin. Ja nyt kun tämä on saatu pois alta, niin voidaan päästä pelaajat etenemään tässä aloituksessa ja annetaan heille merkki, että olemme valmiita näkemään heidän suorituksensa. Noin. Nyt on muille annettu informaatio, että täällä puolella ollaan selostuksen kanssa valmiita. Mikäs meininki tällä hetkellä chatissa? Ootatteko innolla? Mä oon ainakin aivan täpinöissäni tämän rasen suhteen. Myöskin ensimmäisiä tämmöisiä lähes virallisia selostuksia suomeksi. Toki mulla on historiaa myöskin, että on ollut Randomizer SM-kisoissa sekä Mario 3 Suomen SM, Suomen mestaruuskisoissa myöskin selostajina, että toivottavasti tämä nyt ei olisi huonoin niistä selostuksista. Hieman on vielä aloituksen kanssa teknisiä ongelmia, mutta toivottavasti päästäisiin piakkoin aloittamaan tämä kilpailu. Jaha. Nyt meni näköjään ruudut ihan täysin mustaksi. Ja tuli ilmoitus, että en saa panikoida. Näin, nyt minäkin sain taas peliruudut näkyviin. Loistavaa. No, kuten tapoihin kuuluu, ensimmäisen
ensimmäisessä pelissä on aina ne isoimmat tekniset ongelmat, mutta tästähän se sitten paranee, mitä pidemmälle mennään turnausta. Tässähän mä voisin oikeastaan sillä aikaa, kun odotellaan, niin kertoa vähän tulevaisuudessa tulevista. Tulevaisuudessa tulevista turnauksista tai turnauspeleistä, kuten esimerkiksi huomenna sunnuntaina on Jokubotin ja Marston vastaan Spicy Chickenin ja Gungeonin peli. Kello 12 PM EDT, eli 5 minuuttia tämän alkamisen jälkeen, eli helposti sanottuna 7 huomenna Suomen aikaan. Pahoittelut tästä valtavasta sanasekoilusta. Okei. Nyt ainakin Racetimen puolelta on päästetty pelaajat liikkeelle, countdown on alkanut, joten arviolta semmoinen minuutin päästä me saadaan myöskin tänne meidän ruutuihin näkyviin tämä samanlainen peli. Ja ehdottomasti kannustamme Suomen voittoon, eli tässä tapauksessa Finnis 2005 ja Matepen. Nopeina kertauksena vielä, että ensimmäinen sijoitus saa tosiaan 9 pistettä ja kultamitalin, ja toinen sijoitus saa hopeaa ja 6 pistettä, ja kolmas pronssia ja 3 pistettä. Joten pelkästään 4. sijoituksesta ei ole pisteitä tarjolla. Jos en ihan väärässä ole, niin countdown ei pitäisi alkaa pikkuhiljaa näkymään, ja niin juuri käykin täällä. Elikkä Racetimessa on tämmöinen ominaisuus, että 15 sekunnin yhtäaikainen lähtö on annettu, ja sieltä näiden pelaajat pikkuhiljaa lähtee lenkille, niin kuin Finrunsilla sanottaisiin, ja ensimmäisenä siellä näköjään näyttää olevan pienimmällä viivällä Kuukiivais vetämässä jo. Kaikkihan tämän hetkinen, olipas väärässä, olin sanomassa, että kaikki tämä sienen ottaa 1-1, mutta näköjään Shadowilla on vähän muut mielessään ja lähtee vetämään kokonaan pikkumarjolla tämän 1-1 läpi. Ja toivotaan, että saadaan synkit myöskin tehtyä mahdollisimman nopeasti tässä, että toki ei se varmaan meidän tilannetta helpota sen suhteen, että pitää katsoa 4 ruutua yhtä aikaa, mutta se näyttää siltä, että Kuukiivaisilla pikkasen menee askeleet sekaisin, joutuu vetää pikkasen hitaammin tämän 1-2 loppupuoliskon, mutta sehän on meille hyvä, että saadaan Finnis ja Matepe saa hieman Kuukiivaisia kiinni. Vaikka todellisuudessa todennäköisesti sinne on hieman jopa edellä, kunhan synkkaukset tulisivat, niin näkisi todellisen tuloksen. Myöskin huomattavia eroja on, että sekä Kuukiivais että Shadow vetää Leaf Grabilla, mutta Finnis ja Matepe kummatkin vetävät tällä Dissault-strätillä, eli ottaa tästä toisesta kentästä ja lehden, jotta Fortin lento hieman helpottuisi, eikä tarvitse ottaa vaikeata lehden nappausta. Ja onko tosiaankin niin, että peliääni ei kuulu ollenkaan? Täällä omassa lähteessä lukee kyllä, että Shadowilta pitäisi kuulla, mutta voidaan vaihtaa tuonne Finnisille. Kuuluukos nytten peliäänet? Ainakin minun korviini tulee pienenlaista peliääntä. Vähän vaikeaa myöskin valita, kenen ääniä tässä käyttää, koska videot ei tällä hetkellä ole vielä täysin synkissä, joten ei tiedetä, että kuka on edellä, koska yleensä miten sen tyypin ääntä, joka on edellä, niin pitäisi ääniä myöskin käyttää. Tässä olisi kaikista järkevintä. En ole ihan täysin varma, pystynkö vaikuttamaan Finnisin peliäänien voimakkuuteen, mutta voin toki kysyä asiasta täältä teknisestä tuesta.
näyttää se siltä, että striimit olisi pikkuhiljaa synkissä, ja nyt ainakin ajastimien mukaan ollaan todella lähellä synkkiä, että tästähän me voidaan, jos oikein osaan katsoa, niin katsoa kukaan tällä hetkellä edellä, ja todella tasaista on kyllä nyt tämän Matepelo ja Finnissillä, ja kummatkin vielä edellä näitä Jenkin sankareita, Shadowia ja Kukiwaisia. Nyt saa hetken hengähtää, kun on tämä autoscrolleri, mutta se hengäys ei kestä hirveän pitkään, koska seuraavaksi on vuorossa ensimmäinen koopa kakru, Lärri. 10 tulipalloa kuono, niin saahan täydellinen firekilli tehtyä, ja siinä oikein hyvin onnistuu sekä Finnis että Matepe. Ja tästä myöskin huomaa ehdottomasti, että Finnis on ajallisesti kaikista näistä pelaajista nopein, koska on tälläkin hetkellä hieman jopa Matepea edellä. Joo. Olisi todella ystävällistä, jos joku chatissa voisi vähän katsoa näitä aikoja, että näkisi tarkat sekunnit, kuinka paljon on kukakin edellä. Joo, ja näyttääkin siltä, että Shadow on myöskin ikävästi menettänyt tulikukan tässä tilanteessa. Sekä Finnis myös. Tämä meni multa nyt ihan kokonaan ohi, että missä vaiheessa tämä lähti, mutta pelkästään Matepella on tällä hetkellä tulikukka jäljellä, joka periaatteessa antaa Matepelle hieman johtoasemaa, joten voidaan kokeilla myöskin, miltä hänen peliäänensä kuulostavat. Pikkasen kovemmin kuuluu kuin Finnissillä. Tilanne on tällä hetkellä hiveltävää katseltavaa. Jonkin verran voisi näitä niin kuin kenttien sisäisiä niin kuin aikajuttuja katsella kanssa, mutta valitettavasti peliruutu, mistä tätä katson, on todella huono laatuinen. Tuosta pelikellosta ei saa yhtään selvää. Mutta jos oikein katoin, niin Finnissillä oli 289 putki. Muuta en saanut keneltäkään selvää tai kerennyt kahtomaan. Hieman on kyllä haparointia kuukiin vaisin ruudulle, ja Shadow tekee tämän hieman aikaa menettävän P-speedin, ja kaikin lisäksi vielä menettääkin sen. Matepella näyttää olevan ainakin hetkellisesti oli hiiri ruudulla, ja sieltä se johtoasema sitten tuleekin, kun Firekilli saa tähän boom boomiin tehtyä. Sieltä Finnis hienosti perässä, ja järjestyksessä Shadow ja Kukiwise tullaan sitten perässä. Mutta kyseessä on kuitenkin yli 50 minuutin kategoria. Pelkein voisi sanoa, että tunnin kategoria, joten tämä johtoasema, mikä on Matepella ja Finnissillä, ei vielä ratkaise paljon mitään, että mitä tahansa voi vielä tapahtua. Ja varsinkin kolmosfaassa, kun kyseessä on alkuperäinen versio pelistä, koska siellä on tosi pahasti rokottava mahdollinen runaway, joka on siis, kun Vasara-veljes, koitetaan vähän tätä finglissiä tässä samontein, Vasara-veljes lähtee karkuun ruudun ulkopuolelle pois napattavista, niin se tarkoittaa, että joutuu käyttämään ylimääräistä aikaa, jotta pääsee sillan yli, joka vaihtuu vuorotellen. Jos Vasaran ottaa, niin se silta on viimeisen kentän ennen toiselle puolelle menemistä pois käytöstä. Okei. Finnissillä on näköjään hyvin erikoiset Hammerbrot, eli Vasara-veljekset. Ehkä mä sanon nyt Hammerbrot, kun se on mulle tutumpi nimitys. Ottaa pelkästään Vasaran toinen Hammerbroista on soittorasia, mikä ei ole täysin pakollinen, mutta jos sen ottaa, niin sen pystyy käyttämään myöhemmin. Joka antaa kylläkin alkupäähän fiktionaalisen 12 sekunnin aika hävikin. Finnissä on väistettyä soittorasian. Matepela hieman haparointia tässä pyramidin lopussa, mutta muuten todella siisti
281 putki, todella hyvä. Finnisillä alkupäässä hieman vaikeuksia, ja oi voi, Kuukivasilla tulee siellä kuolema pyramidin alku, ja Finnis ottaa samonteen heti tämän jälkeen damagea tuosta Beatlestä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Tämä mulla Shadow pääsee Kuukivasi edelle, mutta silti on aika lailla rinnakkain. Tästäkin huolimatta. Joka tarkoittaa, että Shadowilla on isolla todennäköisellä tapahtunut paljon jotain haparointia, tai saattaa olla, että on ottanut Brout. Että Kuukivasi on ottanut Brout aikaisemmin, tai muuta vastaavaa. Finnis on näköjään pikkumarjona menossa tähän shippiin, ja Kuukivaisilla on vielä molemmat Hammerbrot ottamatta, joten Shadow ja Kuukivaisin tilanne näytti sen takia tasaiselta, koska Shadow oli ottanut jo kummatkin Hammerbrot. Nyt toivotaan vaan, että Finnis pysyisi hengissä pikkumarjolla tästä shipistä. Uskon, että täällä monta kertaa kuitenkin tässäkin tilanteessa joutunut tämän shipin vetämään, joten varmasti on tietoisuutta, miten tässä edetään, mutta silti voi käydä pieniä vahinkoastumisia. No toivotaan, jos niitä ei nyt kävisi. Kuukivais saapuu viimeisenä tähän shippiin, mutta silti ihan sopivassa distanssissa Shadowin kanssa. Tähän mennessä Finnis ja Matepe pelaa todella hyvää peliä, pelaa todella tasaista ykkös- ja kakkossijoitusta tällä hetkellä. Shadow avauttiaralla Finnisiä jonkun parikymmentä sekuntia jäljessä, ja todella hieno firekilli myös Matepeltä, loistavaa, ja Finnisiltä ei yhtään se hassumpi stompkilli myöskään. Varmasti oli ehkä vähän oudohko patterni sen takia, koska joutui ottaa sienen tuossa sipissä, mutta Shadow näköjään tietää, mistä on kyse, mutta silti lähtee kokeilemaan todella varmaa stompkillausta. Tämä syö kyllä todella paljon aikaa tuohon Finnisin stompkilliin verrattuna. Hauskaa nippelitietoa tähän väliin, että kaikki näistä pelaajista paitsi Finnis on ollut tässä muutama viikko takaperin olevassa Narfmanin järjestämässä Warplace-turnauksessa, mitä on myöskin suoratoistettu tänne Speed Gamingille. Ja en ihan tälleen ulkoa muista sijoituksista, mutta jos en väärin muista, niin Kuukivais ja Shadow on ollut todella tasaisia lopputuloksien kanssa Norppanin Warplace-turnauksessa. Chattiin sai juuri tietoa näistä ajoista, eli Matepeillä päässyt ensimmäisenä 9.33, siitä Finnis 10 sekuntia myöhemmin, siitä Shadow 20 sekuntia myöhemmin. Ja siitä Kuukin vähän rapia 20 sekuntia myöhemmin. Aikaerot on tähän mennessä ja todella suuret. Mutta kuten sanoin aikaisemmin, mitä tahansa voi vielä tapahtua. Ja siellä on pikkasen vaikeuksia nyt 3-2 kanssa näillä suomalaispelaajilla, mutta hyvin kuitenkin selviävät hengissä ja sieni vielä säilyi. Siellä oli kyllä aika lähellä Finnisillä, että ei olisi säilynyt, mutta meni myöskin kokonaan ohi, että kokeiliko Matepe early pace speediä 3-2, mutta vahva epäilys, että lähti kokeilemaan ihan ilman pace speediä, joka on yleisempää näillä ajoilla, koska kyseessä on kuitenkin tosi vaikea temppu. Joo. Kummatkin suomalaisista päättää ottaa 3-3, tuli kukaan ja aktivoi tämän PSFitsin Finnis apua, mitä siellä tapahtuu. Nyt jää kyllä vähän aikaa juosta näillä prikeillä, mutta toivottavasti on tietoinen tästä, mutta kuolee Mikolle! Ai, siinä tulee harha askel ja Shadow pääsee Finnisiä johtoon. Voi kauheeta. Tämä tarkoittaa myöskin, että siltojen niin kuin auki kiinni järjestys vaihtuu kokonaan. Ai. Kuukivais pääsee myöskin todella lähelle tästä syystä Finnisiä. Tää on todella rankka kenttä. Silloin tällöin raseissa nytkin näyttää kyllä todella pahalta, todella vähän aikaa jää tähän ja ai, toinen kuolema. Finnis jää tämän takia viimeiseksi. No mutta siltajärjestys on positiivinen puoli, niin on sama nytten, mutta onhan se ikävää, että tämä vaikuttaa
tosi paljon varmasti mindsettiin jatkaa tästä eteenpäin. Toivottavasti Finnis saa kasattua tästä itsensä vielä ja saatais vielä tasaista raseja aikaiseksi. Ja sillä aikaa Matepeolta päässyt 3-4 ja aikalaan samoihin aikoihin Shadow ja Kukivaista pääsee tätä porttia, että keskenään ovat hyvin tasaisia pelaajia, mutta Matepää vastaan se ei vielä tässä vaiheessa ole riittänyt saadakseen kiinni. Ja näin Matepä käyttää Cloudin ja pääsee tähän toiseen Mikko-kenttään, mikä olisi todella hyvä päästä hengissä läpi, koska jos tähän kupsahtaa, niin sitten joutuu vetämään todella pitkän ylimääräisen autoscrolleriin. Ja hyvin selviää Matepe. Loistavaa. Kuukivaisilla vähän vaikeuksia 3-4 tulikukkanappauksen kanssa ja sillä aikaa Shadow myöskin käyttää tämän Cloudin ja menee kohti 3-8 ja katsotaan miten hän selviää tästä. Ottaa varman päälle tuon Mikko-tapon. Se on ihan ymmärrettävää, kun kuitenkin todella riskialtista, jos ei ole varma hyppyjen kanssa. Todella, todella kliiniä pelaamista tällä hetkellä Matepen ruudulla. Uskaltaisin väittää, että tällä hetkellä ollaan jopa hyvinkin personal bestissä kiinni, joka on aina näissä raseissa todella hyvä juttu. Ja sieltä 14.29. Apress Matepelle. Finnis joutuu ottaa sieltä 3-6 kuoleman. Ja Runaway tulee suoraan takaisin. Tämä on aivan järkyttävä tilanne Finnisille. Ei, tämä sattuu sieluun katsoa tätä ryöpytystä näiden Hammerbroiden kanssa. Kaiken lisäksi, kun tämä aikaisempi tapahtuma siihen lisäksi. Positiivinen kuitenkin puoli on se, että Kukiva se ei ole kerennyt hirveän kauas verrattuna Finnissiin. Voi kauheeta, mitä minä menin sanomaan juuri tämmöisessä tilanteessa. Finnis ottaa kuoleman 3-8 ja joutuu vetämään tämän autoscrollerin. Voi kauheata. Ei. Matepe lähtee kohti Wendypikea ja lähtee todella aggressiivisilla tulipalloilla. Siinä menee vähän tulipalloja läpi, mutta hyvin saa korjattua tilanteen. Ja Rase ajaksi todella hyvä World 3 splittaus 15.55. Kovaa tulevat myöskin sadoja kuukivais perässä. Nyt vaan toivotaan, että Finnis osasta lopetuksen putkeen menemisen todella tiukaksi menee hyppy, mutta selviää kuitenkin tilanteesta onneksi. Ja nyt pitäisi päästä vielä suoraan 3-8, että ei sen puoleen ongelmaa. Kyllä näköjään Shadowilla jotakin käynyt tässä sipissä kuin pikkumarjoksi. Pikkumareksi asti on damakea ottanut, mutta katsotaan mikä Kukivaisin. Miltä se näyttää Kukivaisin vendiä. Todella varmalla Firekillillä saa tehtyä tämän. Ja nyt vihdoin onneksi Finnis saa 3-8 läpi. Uskaltaisin väittää, että kaikki on vielä mahdollista myöskin kolmannen sijoituksen ja ehkä jopa toisenkin sijoituksen suhteen Finnisille, kunhan vaan pääs pysyisi kylmänä. Vähän joutua tässä lisää power-uppia ottamaan ja Shadow päättää ottaa tästä sienen, joka on vähän kyseenalaistettava strategia, mutta toki 100% varma sieni ilman hirveän isoa kuoleman riskiä, niin mikä siinä? Se
sieltä Matepe lähtee todella näyttävään 4-3 kenttään, ei ehkä niin näyttävällä PSP-strategialla. Ei lähde kuitenkaan minkälaista backupia vetämään, vaan lähtee suoraan vaan juoksuun. Tämä toki vähän menettää aikaa, mutta parempi tämä kenttä on saa niinku ehjänä perille asti, kun lähdetä kokeilemaan todella hämmästyneessä tilassa uudestaan hakemaan PSP:diä. Ihan hyvä ratkaisu mun mielestä. Ja näin Finnis on päässyt myöskin kolmosmaan loppupuolelle. Samaan aikaan kun Kuukivais vetää 4-2 ja Shadow menossa 4-3. Okei. Matepe ei tee toista lakitohyppyä varmaan varmistaakseen, että ei menetä tulikukkaansa. Hieman pelottavan näköistä oli tämä suoritus, mutta hyvinhän siitä selvittiin. Todella näyttävää on Kuukivaisin 4-3 myös. Tekee myös ton pelottavamman hypyn ja... Onko näin, että tämä on vasta pilvipro Matepelle? Kyllä. Elikkä karkuriveljes on ollut siellä myös. Finnish on ottanut matkansa lehden tähän Vendifaktiin, joka on todella hyvä taku, jos joutuu stompkillaamaan, koska Vendistä jos yrittää liian aikaisin pomppia päälle, niin on tosi helppoa ottaa damakea. Ai, siinä lähtee Matepen tulikukka kumpaan syövereihin, mutta hyvin tästä saa kuitenkin tehtyä backup-strategian, ja mitä ihmettä tekee Kuukivais? Heti jotenkin todella ihmeellisesti kyykyllä tosta lakitun ali. Tuo oli erikoisen näköistä. Kaikin puolin. Ja näin on Finneskin rantautunut nelosmaahan. Nyt kun suunnilleen puoliväli on jo ylitetty muilla pelaajilla, mutta kuten sanoin, kaikki on vielä mahdollista. Ja mikä takia toistan sitä, niin näitä klutsitilanteita on nähty ennenkin. Varsinkin tässä Warplessin yhteydessä. Ja näin pääsee Matepe 2016 ajassa nelosmaan shippiin. Vastassa on siis seuraavaksi pelin hitain. Sille seiskamaan shipin kanssa, koska ne on yhtä pitkiä. Autoscrolleri. 2 minuuttia. Jotain sekunteja. Hienoa. Hidasta autoscroller. Aktionia. Joo, näyttää siltä, että Shadow päättää ottaa kaikki Hammerbrot nelosmaassa. Kuukivais on näköjään noussut myöskin Shadowin edelle tässä tilanteessa. Ja Kuukivais päättää ottaa PSI-Bron kanssa. Roni on kyllä kieltämättä aikasmoinen kusipää ollut tässä rasessa ainakin Finnissille. Ja jäi heti kun Finnissistä mainitsen, niin todella ikävä damage 4-3, mutta selviää tästä kuitenkin hengissä onneksi. Ja näin on myöskin jenkit rantautuneet shipin luokse ja rannasta lähdetään sitten yläilmoihin. Joo, chatissa tosiaan kyseltiin, että mitä ihmettä on käynyt Finnissillä, niin siellä tosiaan kävi ikävät tilanteet. Ensin 3-3 ja sitten tuli vielä kaiken kylki äskisi Runaway, joka kuoleman tarkoituksellisen kuoleman jälkeen tuli takaisin. Joka tarkoitti toista tarkoituksellista kuolemaa ja sitten tulikin sen kaiken lisäksi kirsikkana kakun päälle pieni lapsuskuha. 3-8. Ja se jouduttiin vetämään 3-6 siihen kylkiäisiksi. Matepe pelaa todella, todella hyvää peliä tällä hetkellä.
Ja Finnis on edelleenkin ihan hieman ehkä kaukana vielä, mutta huomioiden se, että Finnisillä on huomattavasti parempi personal besti, vaikka esimerkiksi Shadowfin verrattuna, niin kolmanteen sijoitukseen ja ehkä jopa toisenkin sijoitukseen on todella suuret mahdollisuudet vieläkin. Näin, vitosmaahan päästään ja sieltä Matepe lähtee pomppimaan 5-1 omia inhokkikenttiä ihan vaan näiden nipsnaps-kasvien takia. Kukivais saa todella ikävän igipatternin. Lähtee siitä selvittämään sitä stomp-killillä. Ja näin myöskin Shadow tekee saman. Stomp-killillä mennään. Tai pitäisikö sanoa tömpsäytystappo? Näin suomalaisittain. Uskaltaisin väittää, että ajallisesti Finnis on suunnilleen piirtein 2 minuuttia jäljessä Shadowia. Vähän enemmän QQ-vaisia. Kaikki on vielä mahdollista. Näin minä haluan ainakin uskoa. Ja näin, kun Matepe on päässyt jo ensimmäisen putkeen, niin sitten vasta QQ-vais saapuu 5-1, että Matepella on todella suuri johtoasema, joka on se, mitä me juuri halutaan nähdä. Olisi myös ollut ilo nähdä Finnis tässä samassa asemassa, mutta no, kolmosmaa päätti näyttää vähän kieltään. Matepe joutuu ottamaan kummatkin Hammer Brot. Todennäköisesti halusi vain PSI-ven tästä maasta. Mutta se ei ajallisesti ainakaan hirveästi tässä vielä haittaa. Siihen nähden, kuinka iso johtoasema tällä hetkellä on. Matepe tällä hetkellä on monossa pelin pisimmässä putkessa. Twisti Castlessa. Ja mikä tässä tekee pelin pisimmän putken on se, että tämä alkaa putkella ja ei ala putkella, mutta päättyy putkeen ja sillä päästään toiselle puolelle. Kuten taas normaalit kentät päätyvät endlever-karttiin, eli kentän päätöskorttiin. Olin sanomassa, että todella nätisti Matepe veti tämän. Olihan se silti todella nätisti vedetty, mutta hieman oli vaikeuksia ton pavun varren kanssa tuossa lopussa. Ja ai, ikikin siellä pientä nootia antaa Finnisille. Siitä mentiin suoraan hitboxista läpi. Aivan järkyttävää toimintaa peliltä tällä hetkellä. Myöskin QQ-vaisen Shadow on saapunut tähän Twisti Castleen. Matepe lähti kokeilemaan early PSP:dia, mutta ei sitä valitettavasti saanut. QQ-vaisilta lähes yhtä nopea twisti kuin Matepelta. Jotain siellä alkupäässä selvästikin meni vähän hitaammin kuin Matepella siis. Oli kyllä aika lähellä Finnisillä tuossa 5-1, että olisi ottanut damaakia, mutta onneksi siitä selviää. Ja hienosti onnistuu pelin yksi järsyttävimmistä PSPD-kentistä, eli 5-7. Sakaalin suosikki, niin sanotusti. Jos joku nyt ei satu tietämään, niin sakaali on siis Suomen ennätys. Suomalainen mies Mariossa ja tuon hänen lempparikenttänsä. Joo.
Vähän vaikeuksia tässä, juuri tässä kyseessä kentässä 5-7 QQI-sillä. Matepe periaatteessa peli helpoimmassa kentässä. Lähtee kokeilemaan aikaisinta mahdollista early P-speedia, mutta ei sitä tällä kertaa saa. Ja siinä tulee hieman harhaa askeleita, mutta selviää tästä kuitenkin. Aikasmoinen tempu tuon tasoiselta pelaajalta. Mutta mitäpä minä kommentoimaan. Ehkä 5-4 on uusi 5-1. Ai, kuukii vaan sille tulee siellä. Pieni harha-askel 5F2. Tippuu suoraan marinaadiin. Tällä saa Shadow pikkasen kuukivaisia kiinni ja tekee tästä jenkkien tilanteesta hieman tasaisempaa takaa jahdettavaa. Takaa-ajotilannetta siis. Valitettavasti ei tule kakkapalikkaa Matepelle, joka on hyvin ikävä. Hyvin ikävää, että ei tässä onnistunut. Mutta mä oon kuullut myöskin huhua, että se kakkapalikka saattaa antaa huonoa tuuria kutosmaan Patrikin väistämisessä, eli ylimääräisen tähti Hammerbron kanssa, mutta en osaa kyllä sanoa, että onko tämä paikkaansa pitävä tieto vai pelkkää spekulointia. Ja sieltä fanfaari Shadowille. 1,8 sekuntia aikalossia. Hienoa nähdä ilotulituksia näin hienona iltana. Sieltä Matepe lähtee hakemaan Roy Firekillia hyvin aggressiivisella tyylillä. Ja onnistuu siinä 2-2-2 ajassa. Oikein loistavaa, oikein loistavaa. Kuukivaissikin päässyt vitosmaan ilmalaivaan ja finissi on ihan hyvin kerännyt itsensä tähän mennessä, että pidän todella mallikkaasti tätä vitosmaan alkupäätä ja nytten puoliväliä. Toivottavasti tämä sama pitää. Myöskin tästä eteenpäin. Mun ei pitäisi varmaan puhua finnissin pelaamisesta, kun tällaisia asioita käy. Joo, no keskitytään sitten johonkin muuhun. Mitäs täällä? Ilmalaivoja ja Matepekin saapunut kutosmaahan. Sieltäs Vasara käytetään ja Hammerbrohun mennään. Aivan järkyttävää, että tämmösiä ultimaattisia jinksauksia vaan tapahtuu täällä, kun minä yritän jotain positiivista Finnissin pelaamisesta sanoa. Kuukivais joutuu tekemään stomppaustapon tähän Roihin ja onnistuu siinä vallan mainiosti. Hyvä juttu. Ja sieltä hienosti Matepe saa väärinpäin olevan orbin. Kiitos tämän tähtitapon boom boomiin. Finnisiltä todella näyttävä 5F2. Ei todellakaan ole kaukana Shadowista ja QQI:sta tällä hetkellä. No, Matepe saa ensin täältä tämän Cloudy Brown. Valitettavasti joutuu paikkaamaan sitä pienellä marjalla ja ottaa kuoleman. Voi. Ja ikävää liikettä tekee siellä. Ai. No onneksi hyvä puoli on se, että tuo kuolema tuli sen verran nopeasti, että tuskin siitä hirveästi aikalossia tulee, mutta aikalossi, mikä aikalossi? Sitten suomalaisille varmasti tuttu Kurren potkotempo, minkä Mondi on kehitellyt 2022 kisojen aikana Warpless-turnauksessa, jos sen ihan väärin vuosilukua muista. Okei, Matepellä tällä hetkellä
tästä johdosta myöskin 50-50 chance ylimääräiselle tähtiprolle. Kummatkin pelaajat jenkeistä on vielä 6F1 puolella. Okei, nyt tippu leuka maahan asti. Onneksi toi väisti. Siis Matepe sai coin sipin tossa. Ja se... Huhhuh, siinä meinas tulla todella iso aikalossi Matepelle. Siis, miten toi kolikkolaiva tulee, niin siis... Juuri tässä kutosmaassa esimerkkinä on muitakin maita, missä tää voi tulla, mutta... On toi 11 kolikkoa ja kymmenyksissä oli myös ykkönen. Ja tää aktivoi kolikkolaivan. Ja tämän Matepe aktivoi itselleen, mutta onneksi se väistää, koska tossa on toi kolikkolaiva on semmonen todella pitkä autoscrolleri, joka kestää about minuutin. Ja ainut tapa välttää se, niin on joko liiskata itseänsä tai läpäistä se kokonaan, mikä on ihan älytön aika tossa. Kävi kyllä ihan älytön tuuri myöskin Matepen puolella. Hieno firekill Roihin finnis siltä. Nyt meni ohi kokonaan, että millä tyylillä Q-Kivice tai Shadow veti tämän 6-5, mutta ei kyllä sinänsä kiinnostakaan, että... No, näyttää se ainakin siltä, että jonkinlaisen desbuffin tai sitä kentästä ovat selvinneet, joten... Sieltä Matepella näköjään pieni floor-klippauksen yritys tuossa. Ei ihan sitä 9 sekunnin aikaseiviä sieltä tullut. Pienellä tarkennuksena chattiin tulleeseen keskusteluun, että kultamitali on tässä pelissä, koska pelataan vain yksi rase, niin 9 pistettä, hopea 6 pistettä ja bronssi 3 pistettä. Ai, finnisillä tulee ikävä kuolema 6F1:een. Käyttää P-siiven, joka on ihan järkevä liike, koska tässä joutuisi muuten vetämään tuolla hissillä vaikka kuinka pitkään. Vaikeuttaa kyllä tilannetta kolmanteen tai toiseen sijoitukseen tuo ikävä lipsahdus. Mutta kunhan nyt Matepe pysyisi edellä, niin kaikki hyvin. Oi, sieltä hienoa. Swaggy-klippausta Matepella tuossa ilmalaivassa. Tuota kutsutaan yhteisön kesken Fire-klipiksi. Ja yleensä... Jenkki-yhteisössä lueteltaisiin, että mitä siellä on tänään ravintolamaisesti mukamassa tarjolla, mutta... Eipä siitä sen enempää. Jaha, Shadowilla näköjään lähtee... Tai Shadowin toimesta lähtee näköjään luin Nintendo-myyntiin. Ja aika mukavasti. Ja sieltä finnisi hienosti saa kurrenpotkun tehtyä, näyttää näille, että miten se tehdään. En nyt sattunut katsomaan Matepen subpixel manipulaatiota, mutta toivotaan, että on hyvä, jotta päästään seinästä läpi mahdollisimman nopeasti. Jos en ihan väärässä ole, niin kaikki näistä pelaajista, paitsi Matepe haki ylimääräisen vasarapuvun Bowseria varten, koska sillä se on kaikista nopein läpäistä. Ja finnissi vissiin nyt tekee myöskin Hammerbroiden kanssa pienen virheen ja ottaa ekstra tähän. Ai. Ehkä oli tarkoituksellista, ehkä ei, en osaa sanoa. No niin, Matepe, meepä siitä seinästä nytten. Come on. Älä anna näille näin paljon tasotusta. Jos mä katsoin hetken muualle, niin ehkä se on kohta mennyt siitä seinästä läpi.
Ahai, finnis, ei! Lisää aikalossia QSF2:een. Ah. Voi varjelkoon, mitä täällä tapahtuu. Finnissillä on todella ikävä tilanne tällä hetkellä meneillään. No, selvittää kuitenkin oikeesti. Mua alkaa ärsyttää jo se, että kuinka paljon mä jinksaan Finnissin pelaamista. Enhän minä tee tätä tarkoituksella. Kyllä tämä pelaaja itse pelaa tätä peliä, mutta kylläpäs nyt sattuu juuri silloin, kun puhun asiasta, niin tapahtumaan näitä virheitä. Sillä aikaa Kuukiivais on selvittänyt tiensä World 6:n päähän ja lähtee nyt tähän ihanaan CSK1:een, missä on tämä upea klippausominaisuus, mitä todennäköisesti kaikki haluavat tehdä, koska se on nopein mahdollinen tapa läpäistettävä kenttä. Ja kyllä näyttäisi Kuukiivaisilla useampi yritys menevän myöskin. Ja heti kun sanoin siitä, niin se menee siitä seinästä läpi. Ja Shadow tulee myöskin perässä. Ja näin Matepe skippaa pelin parhaiten uitti autoscroller-kentän Cloudillaan. Niin kuin tähän Warpless-routeen kuuluu. Ja näin Shadow pääsee myöskin tähän klippauskenttään ja toisella yrityksellä. Tää kyllä laskee finnissin ohimenemistodennäköisyyksiä todella paljon. Matepe 7F1 läpäisystä päätellen Matepella on toinen B-siipi tähän 7-6. Kyllä. Kukivas ja Sedovin välilläkin on myöskin tullut jonkin verran kaulaa. Huomaa tämä aikaeron. Kuitenkin 2 minuuttia näilläkin pelaajilla. Sitä on. Finnissi on päässyt putosmaan laivaan. Matepe kiitää jo 7-8. Shadowilla ja Kuukiivaisilla näköjään jo kentän ero. Matepe käy nappaamassa vasarapuvun 7-8 putkesta ja toivon mukaan myöskin säilyttää sen. Koputan puuta. Jos tässä nyt pitää johonkin taikauskoon vielä ryhtyä. Hieman pelottavan näköisesti Shadow tätä 7-3 läpäisee, mutta hengissä säilyy. Matepe päättää mennä 7-9 kenttään. Lähtee vetämään tätä klippiyritystä. Toki säästää jonkin verran aikaa, mutta no, ehkä oli pieni halu lähteä klipeille, mutta ei sitten kuitenkaan uskaltanut lähteä niinku virallisille klipeille, niin lähti kokeilemaan tämmösiä vähän muita ratkaisuja. Hyvin on kyllä vieläkin edellä, ei sen puoleen. Meemiklippiäkin siinä näköjään yrittää, että onkohan pienellä meemöily päällä tämän kentän suhteen. No, jospa pysyisi kuitenkin tosisuus vielä loppuun asti kerran, kun näin iso johtoasema on tarjolla. Käyttää rasian ja menee 7F2:een. Ehkä raseen järkevin ratkaisu varsinkin, kun ei ole kyseessä tulikukkaroute, mutta no, ehkä on tottunut vetämään näin, ja sinne se suitti menee. Ai ai, siinä jäi kyykkyinputti saamatta. Tässä on myöskin semmonen fakta, että Matepe pelaa siis näppäimistöllä. Ja no, koska itse olen kokenut, että näitä alasinputteja on näppäimistöllä vähän vaikeampaa saada, niin voisin epäillä, että tämä on myöskin
tuohon alasnäppäimen missaukseen vaikuttava tekijä. Nyt meni kokonaan ohi Molinella, kun meni finnissi 7-1, mutta... Shadow kyllä pelaa 7-7. Kävi kylläkin hokemassa sen ylimääräisen puvun. Mutta silti sinänsä erikoista kuin tottunut näilläkin alueilla, että 7-8 vedettäisiin. Toki ei tule nykypäivänä hirveästi kyllä seurattua noita 5-6 tason runaajiakaan tänne alueelle. Mitä ihmettä tapahtuu taas finnissin ruudulla? Oh no. Kukin Vice vetää myöskin 7-2. En nähnyt vetikö 7-9. Mutta jos kentän ero on vieläkin näillä jätkillä, niin veti todennäköisesti myös 7-9 tässä. Kun en ollut katsomassa. Joo, oli kyllä kieltämättä vähän oudohko tilanne finnissillä. Chatissa kerrottiin, että ei ole Hyper Mario ikinä nähnyt, että tolleen olisi käynyt. Näin on Kuukin Vais myös päässyt about jarallaan minuutin jälkeen verrattuna Matepeen ilmalaivoon. Ja jos tosiaan veti kummatkin kentät, niin aikaeroon ei ole ekstra pilven kanssa vaikutusta. Toki jos Kuukin Vais käytti Cloudin 7-9, niin sitten Matepe on vielä enemmän edellä. Shadow ainakin veti kummatkin nyt, kun karttaa katon. Ja näin myöskin Shadowia aikaisemmin 7-9. Näyttää kyllä hieman pahalta tilanne Finnessin kolmannen sijoituksen suhteen. Homma jää oikeastaan Matepen käsiin tässä, että... Toivotaan, että pakka pysyy kasassa loppuun asti ja tulisi edessä yksi kultavitalli. Alkupäässä vaikutti kyllä siltä, että Matepe ja Finnis on hyvin tasaisia pelaajia, mutta Finnisillä kävi sitten vaan huonompi säkä ja ikävämpiä asioita kolmosmaassa, mikä sitten tuotti tämän. Hienosti vetää kyllä 7-6 toisella yrityksellä, joka on positiivista, mutta en usko, että siltikään vaikuttaa tähän tilanteeseen yhtään. Finnissiä lukuun ottamatta järjestyssä on personal besteihin verrattavaa, että Matepella on toisiksi nopein aika näistä ja niin edelleen. Ai, siellä Kuukin Vais, siellä on ikävä tilanne Ludwigissa, ja jää vielä Stunlockin ja kuolee. Ai, tämä saattaa tarkoittaa jopa, että Finnissillä saattaa olla mahdollisuus kolmanteen sijoitukseen ehkä jopa. Tämä nostaa todella paljon todennäköisyyksiä nytten. Nyt vaan pitäisi vielä 7-9 selvitä ja sippiin. Mitä? Kuukin Vais! Toinen kuolema! Kuukin Vais tällä hetkellä niin kuin antaa mahdollisuuden niin kuin isolla M:llä mahdollisuuden Finnisille ottaa kiinni. Uskomatonta. Tässä samaan aikaan Matepe juuri poistumassa ensimmäisestä tankista ja Shadow saapumassa 8 maahan. Huhhuh. Finnis ei päätä mennä 7-2, joka on ihan täysin ymmärrettävää kaiken tämän haperoinnin jälkeen.
Ukiwaisilla on siis vielä yksi ylimääräinen cloudi, mutta tämä on silti käsistä kiinni, että miten näiden veijarien sijoitus oikein menee. Senkin fakta unohtui ihan täysin sanoa, että Matepe Finnis ja Kukivais käyttää kaikki emulaattoreita ja Shadow on ainut näistä, joka käyttää alkuperäistä konsolia. Ei toki ihan täysin alkuperäisellä setupilla, että jos en ihan väärässä ole, niin sieltä Everdrive kuitenkin löytyy. Jos en ihan väärässä ole, niin Matepe on ainut näistä, joka on näppäimistöpelaaja ja muut pelaa ohjaimella. Noniin, toivotaan sitten Matepelle mahdollisimman vähän käsiä. Ihan vaan senkin takia, koska on todella hyvä personal besti mahdollisuus. Tästä saattaa tulla vielä Suomi ajoissakin historiaa. Nyt, kädet. Aivan älytön lakiväärä Shadowilla tässä samalla. Tiisas! Se näytti hetken aikaa, että olisi päässyt kaikkien ohi, mutta viimeinen käsi nappaa. Rasen suhteen todella hyvä, että näin vähän käsiä, mutta kyllähän se vähän kirvelee sen suhteen, kun oli niin hyvä peissi menossa. No mutta, Air Forceen. Ja nyt ei tarvitse huolehtia, että tulisi lisää käsiä, koska tuli viimeinen. Kaikki pelaajat on ihan eri kohdissa menossa. Ja Finnissä vaan saavuttaa Kukivaisia. Seuraava, joka on menossa käsiin, on Shadow. Toki näin suomalaisena toivoisin, että tulisi mahdollisimman paljon käsiä, jotta Matepen johtoasema pysyisi. Mutta ei sitä tietenkään haluaisi toivoa kenellekään huonoa tuuria, että pitäköt hän pelin tasaisena, jos tuuri sen antaa. Ja näin hienosti Matepe saa myöskin Air Forcen läpi, mikä on yksi vaikeimpia autoscrollereita koko pelissä. Sain juuri tietoa chatista, että Kukiwaisilla ja Finnissillä on aikaeroa vain alle minuutti. Jos tulisi tilanne, jossa Kukiwaisilla tulisi 3 kättä ja Finnishille 0, niin se riittäisi tasatilanteeseen. Mutta Kukivaisilla on vielä silloinkin yksi cloudi, että jotain pitää käydä. Anteeksi, nyt katsoin ihan aikoja väärin, siis joo, okei, mä oon pahoilta, mä katsoin tuon tähän saattoi vaikuttaa myöskin toinen viesti tästä chatista, minkä erehyin tähän lukemaan. Ei kun hetkinen, nyt tuli vaan virheellistä tietoa, okei. Okay. Menipä tätä sekoiluksi. Shadow sillä aikaa sai toisen käden. Ja näin Matepe saapuu supertankkiin. Voittomahdollisuudet tällä hetkellä todella korkeat. Elikkä aikaisempi sanomani Kukivais ja Finnissin ero pitää siis paikkaansa, mutta tätä vähän vaikeutti se, että chatista tuli pieni kirjoitusvirhe, mikä vaikutti todella paljon tähän aikaerojen tarkasteluun.
Finnishin katastrofaalinen World 3 valitettavasti näkyy myöskin aikaeroissa, mutta... Kiitos Kuukivaisin kahden kuoleman World 7 airshipiin, niin kolmas sijoitus on vielä täysin mahdollinen. Toisesta sijoituksesta en uskalla sanoa mitään. Shadowilla on kuitenkin vielä vaikeita kenttiä edessä, mutta on hän pitkällä. Siihen nähden, että Finnishillä vielä edessä autoscrolleri. Kukivaisille vissiin pelkästään yksi käsi. Valitettavammin. Shadow vetää todella varmasti tätä 81. Matepe viimeiseen katsashuoneeseen ennen Bowseria. Nyt pitäisi vielä saada 35 tulipalloa Bowserin turpaan, niin se olisi siinä. Ja sieltä tulee Matepelle kultaa. Laittakahan GG:tä Matepelle. Todella, todella hyvä suoritus. Ja on vielä matala 54 minuutin aika. Samalla ikävästi finishille tulee kuolema kolmanteen käteen ja heti sen jälkeen ensimmäinen käsi nappaa, että taitaa valitettavasti olla finishin neljännen sijoituksen saanti loppusuoralla. Ei taida riittää enää. Sillä aikaa Shadow on päässyt supertankkiin, mutta vieläkin vaikuttaisi siltä, että minkälaisia peliääniä siltä ei kuulu, joten vaihdetaan tuonne Kuukivaisin peliääniin. Sieltä saadaan hienoa 8-bittis musiikkia ja pomppuääniä. Haastattelut tässä on tehty niin, että suomalaiset tulevat tänne haastatteluun ja jenkit menevät Speed Gaming 1, eli Speed Gaming-kanavan haastattelun englanniksi. Jos haluatte sen kuulla, niin kun pelaajat ovat maalissa, niin sinne ne menevät haastatteluun. Twitch.tv kautta Speed Gaming siis. Ja näin Kuukin voisi käyttää säilyttäneensä Cloudin. Ja näin kun Shadow poistuu supertankista, niin Kuukin voisi menee supertankkiin ja finish 81. Shadowikin näköjään personal bestinsä nähdään ihan hyvässä ajassa tulossa Bowser Castlessa. Piirretään 82. lehdelle ja sieltä Shadow saa Hammersuitilla tapaan tehtyä Bowseria. No, toinen sijoitus. Hopee ei ole häpeä ja... Kaikin puolin vaikka vähän harvittaa Finnishin suhteen, niin ihan hyvä suoritus Shadowilta. ATP vastaan silti hävisi yli 2 minuutilla. Ajassa 56.49. Ja Matepen virallinen läpäisyaika myöskin 54.07, kuten ruudulla näkyy. Hienoa klippausta tekee Finnissä siellä. 8F:ssä. Ja
näin kuukia vai pomppii kohti. Kohti viimeisiä huoneita. Todella erikoisilla hypyillä vetää nuo donit sitten, mutta hienosti kyllä selviää hengissäkin ja todella varma Bowser vasara tappo. Ja näin on kuukivais myös maalissa. Ajassa 58.07. Finnish kerkesi supertankkiin asti ennen kuin muut oli maalissa. Yo, GG Shadow. Hey, GG to you too. Nice job on the win. I'm happy with doing. That's only my second ever deathless run. So it was only 6 seconds off my PB. So I couldn't really complain about how that went for me. Yeah, definitely great run for you. Yeah, if I would have gotten no hands, or even if I only would have gotten one hand, or if I could have just played 8-1 better, could have been a small PB, but yeah, definitely. You and Cookie Wash were like from word 1 to like word 5, totally tied up. Yeah. Ooh. I joined the Finnish. I got invites to. I didn't even know which one I was joining. Yeah, if I remember right, you should be on the Speed Gaming one. But thanks for coming here too. Yeah, it was nice to hear your thoughts. Yep, you're welcome. Thank you for doing comms. I'll dip. Thank you, Caddy. Ja näin, kun ollaan saatu virheellinen, ei edes tarkoitettu haastattelu loppuun, niin Finnissi pääsee maaliajassa 1:00:10. Laittakahan keikät myöskin Finnissille. Toivotaan, että jompikumpi tulisi edes Suomesta haastatteluun. Vähän vaikuttaisi siltä, että hiljaista on haastattelujen suhteen, mutta sijoituksethan tässä menee silleen, että Matepe saa tästä kultaa, eli 9 pistettä. Cookie Wise, anteeksi, Shadow hopeaa, eli 6 pistettä. Cookie Wise bronssia, eli 3 pistettä, ja Finnish jää valitettavasti ilman pisteitä tästä. Nyt kun jonkin aikaa on ollut hiljaista. Ja so. Minä en pysty lähettämään kutsulinkkiä, tämä on erikoista. Tämmöistä tilannetta ei ole kyllä tullut ennen. Pelaajille pitäisi tulla silloin, kun painaa done, niin kutsulinkki tähän haastatteluun, mutta minä en itse manuaalisesti pysty tällä hetkellä laittamaan kutsulinkkiä, joten ehkä odotamme hetken, että pelaajat saapuvat tänne, ja jos niitä ei näy, niin sitten joudutaan valitettavasti lyömään pillit pussiin ja odottamaan seuraavaa rasiaa, joka on sitten huomenna abattiarallaan samoihin aikoihin, eli 7:00. Nopeasti tarkistan, että mikäs rase siellä oli sitten kyseessä. Niin voin kertoa siitä sitten lisää. Joo, elikkä huomenna on siis sunnuntaina 19. päivä toukokuuta kello 7 Suomen aikaan kello 12 PM EDT.
80% Warpless mid-level divisioona, eli tätä keskitason divisioonaa, jossa on vastakkain Suomesta Jokubotti ja Marsto, ja Amerikasta Spicy Chicken, Spicy Boy ja Gungeon Lover. Olkaa ehdottomasti huomennakin paikalla. Sinne toivottavasti pääsen myöskin huomenna selostamaan. Olisi todella kunnia päästä myöskin toinenkin Warpless selostussorviin. Mutta nyt vähän vaikuttaa siltä, että ei ole pelaajia haastatteluun tulossa, joten minä tässä tapauksessa kiitän katsojia, jotka oli chatissa mukana kannustamassa suomalaisia voittoon. Tällä kertaa tuli valitettavasti vain yksi mitalli, mutta sitäkin arvokkaampi kultamitalli kuitenkin. Kiitos Makobralle ja voisin sanoa jopa Javelinille myöskin järjestämisestä ja kiitos myöskin pelaajille ja kapteeneille, että on ollut aktiivisia tämän turnauksen suhteen, jotta tämä ei ole ollut niin isoa sekasortoa siihen nähden, kuinka nopealla varoitusajalla tämä on järjestetty. Minä olin Disaster Katti teidän juontajana ja nähkäämme huomenna, kun on seuraava Warpless-kilpailu tässä Super Mario Bros. 3 Clash of Nations -kilpailussa luvassa. Oikein hyvät illan jatkot. Kiitos ja näkeviin.